Mitä vittua? Se oli tuolla puskassa ja he juoksi suoraan päin. Se oli heittänyt aseen menemään. Se on heittänyt liivin menemään. Se oli siellä puskassa ja se vaan vittu juoksi päin. Joo, ja sillä oli pimeä näkökiikari. Joo. 76 kiloa. Heti kun olin lopettanut tuon luuttaamisen ja aloin nousee ylös liikkuakseni, niin helvetillinen sarja tuli alkoi tässä vierellä. Ugh!